Marika ja tuu seuraa mun My Weekia. Mä oon ollut koko edellisen päivän töissä ja mä olin aika väsynyt, joten mä halusin vaan tämmösen rennon asun, koska mä olin menossa mun parhaan kaverin luokse viettään hänen syntymäpäiviään, jonka takia mä vein hänelle kukkia. Koska lahja mä olin antanut viimeksi, kun me nähtiin, jonka te näittekin mun toisessa vlogilla. Mä tulin nyt mun parhaalle kaverille ja me juhlitaan hänen synttäreitä vähän myöhässä, niin meillä on tämmönen snack plate. Tää on vähän ehkä silleen köyhän miehen snack plate, mutta meillä on aurajuustoa. Aurajuustoa pitää aina olla snack plateissa. Sitten viinirypäleitä, sitten oliiveja. Siis mä en ennen tykännyt oliiveista yhtään, mutta nykyään mä rakastan oliiveja. Mutta mä en ole maistanut tämmösiä valkosipulioliiveja, joten odotan innolla niiden maistamista. Ja sitten, onko se, mikä se on se kartanon? Onko tämä kartanon? Kartanon perunalastuja ja sitten 3 sipulin dippikastiketta. Ja suklaata. Okei, suklaa ei ole nykypäivän niin kuin oikeesti, tämän päivän maailmassa suklaa ei edes ole köyhän miehen juttu. Mut niin kuin Fazerin tätä siis, oikeesti mä lapsena rakastin tätä Fazerin ihan perus tämmöstä siis niin kuin vaaleet maitosuklaata. Siis tää oli niin hyvää. Mä en oo syönyt tätä pitkään aikaan. Siis oikeesti niin hyvää. Ja sit mulla on vielä energiajuoma kaapissa, mutta mä laitoin sen pakkaseen, koska me käytiin Fiksuruuassa. Musta tuntuu, että Fiksuruuassa ei ollut tällä kertaa oikein mitään hyviä tarjouksia. Siellä on väliin silleen vaihtelee, että onko siellä jotain hyviä diilejä vai ei. Mutta mä haluaisin nostaa testiin tämmöisen Funky Monkin jonkun mandariini-energiajuoman. Näistä ainakin mun mielestä semmonen vihreä omena on hyvää. Ja mä tykkään tämmöisistä 0,5 litran energiajuomista silloin, kun niissä on korkki, koska mä en jaksa juoda tämmöistä kerralla, niin tää on kätevä, kun tää saa sit kiinni. Ja sit mä ostin vielä tämmöiseen Vadelmaa mustikka energiajuoman tän lisäksi. Okei, mulla on taas tapani mukaan kiire lähtee, joten tässä on mun päivän meikki. Te näette vielä läheltä tästä. Siis tästä tuli niin kiva ja mä en oota, että mä pääsen tonne tapahtumaan. Ja tässä on vielä asu. Mä en tiedä kuinka hyvin te näette. Mulla on tämmöiset säärystimet. Apua, mä vilautin teille. Tässä on vielä mun päivän asu. Mulla on tämmönen hame ja korsetti ja tämmönen keltainen paita. Ja sit mä laitan vielä hiuksiin tämmösiä verosia. Ja kaikki mun korut. Mä oon niin innoissani. Jep. Mä tulin nyt tuolta vaikuttajatapahtumasta ja siis se oli niin kiva nähdä taas tuttuja ja tutustua uusiin tuotteisiin. Ja mä kävin vielä Kirpputorilla ja mä löysin tämmöiseen kukkahiusklipsin. Siis mulla hajosi just tämmönen kukkahiusklipsi. Niin sit mä ajattelin, että mä nyt ostan uuden tämmöiseen. Tää oli ihan supersöpö. Ja sit mä yhteen Askapel-projektiin ostin tämmösiä nahanpaloja. Tämmösiä niin kuin hukkapaloja. Ja sit mä kävin vielä normaalis ja sittaris ostamassa yhdet meikkipaletit, mitkä voisin näyttää teille kotona, mistä mä haluaisin tehdä TikTokiin videot. Ja meidän pitäisi käydä vielä ruokakaupassa. Siis musta tuntuu oikeesti, että mä oon niin huono tekemään tämmösiä My Weekkejä, koska mä unohan, että mä oon kuvaamassa tätä. Ja nyt on jo sunnuntai. Mut mä otan teidät mukaan mun sunnuntaipäivään, koska me ollaan menossa ainakin kirppareille. Sit mun pitäisi vaihtaa kesärenkaat autoon. Tai mä en vaihda niitä. Mä en osaa vaihtaa kesärenkaita tai renkaita autoon ylipäätään. Ja sitten mä en tiedä mitä muuta on suunnitteilla. Ei luultavasti muuta. Mut mä ajattelin, että mä otan teidät kumminkin mukaan päivään. Ja mä voisin taas avata noit Hello Kitty-kortteja. Ainakin yhden paketin tässä videolla. Tässä on mun valmis meikki ja mä en tiedä mikä mulla tuli, että mä halusin pitää hiukset auki. Mut mun mielestä tää näyttää yllättävän kivalta tälleen hiukset auki. Ja mä vähän innostun näiden perhosten kanssa. Ja siis mulla tuli niin kiire, että mä joudun ottaa siis mukaan mun jogurtin. Näyttäisi tosi ällöttävälle. Mutta mä lupaan, että en parempaa miltä näyttää. Tuossa on siis kreikkalaista jogurttia, puolukoita ja hunajaa. Siis toi on ihan mun lemppari, semmonen snack. Ihan parasta. Mennään nyt ekana Tuusulaan Femmotorille, jonka jälkeen me mennään varmaan Järvenpäähän Helmiin. Ja sen jälkeen varmaan katsotaan sitten, että mitä kello on. Että mennäänkö me suoraan vaihtamaan sitten mulle kesärenkaat autoon. Koska mä oon
oon prokrastinoinut sen kanssa nyt koko tämän viikon, että mun olisi pitänyt tehdä se niin, tänään vihdoin. Ja mä en tiedä, ehkä pitäisikö mun myös samalla imuroida mun auto, koska mä en tiedä miksi, mutta siis musta tulee mun auto menee aina silleen niin kuin ihan hetkessä ihan sotkuseksi. Ja siis mä säilytän täällä puolet mun omaisuudesta aina, niin mun pitäisi ehkä vähän sen siivoa mun autoa samalla. Ehkä. Jos mä jaksan. Me itse asiassa käytiin vaan Tuusulan Femmatorilla, koska kello oli jo sen verran paljon. Mutta mä ajattelin, että voitaisiin nyt avaa nämä Hello Kitty-kortit, mistä mä puhuin aikaisemmin. Musta on mun kamera on ihan vinossa. Ja sen jälkeen käydään vaihtamassa ne kesärenkaat vihdoin. Mutta katsotaan, mun mielestä tätä meillä ei vielä oo. Yes. Eikä mun mielestä tätäkään, siis kuin söpö. Ihana. Eikä tätä. Siis tästä mä oon saanut itse asiassa TikTok, kun mä avasin TikTok-videolla, niin toisen tähän. Mikäs täältä tulee? Tästä tulee semmonen isompi kuvio. Mulla on tästä useampi pala. Mä en malta odottaa, että mä pääsen keräämään noin kaikki. Tätäkään meillä ei oo. Tää mun mielestä on, ehkä. Onko? Muistatteko te? Kommentoi alas, että onko tää ollut jo. Mutta mä kyllä tykkään siitä näissä, että näistä tulee tosi vähän tuplia. Et nytkään mun mielestä ei ole kuin ehkä 1 tupla tullut näistä. Näistä toisissa korteissa mun mielestä tuli enemmän tuplia. Mutta mun pitää nyt laittaa nää sinne kansioon ja katsoa, että mitä kaikkia tuplia tuli. Siis mulla on semmonen kansio näille, josta mä itse asiassa kuvasin videon TikTokiin, mutta mun mielestä se laatu siinä ei ollut kovin hyvä. Niin sit mä en tiedä, haluuks mä julkaista sitä vai en. Ja mä muuten näytän teille autossa, että mitä kaikkea mä löysin kirpparilta. Mä en löytänyt paljon juttuja, mutta mä löysin mun mielestä kivat jutut sit kumminkin siitä huolimatta. Että vaikka oli vaan muutama juttu, niin oli kiva juttuja. Mä vielä kuvasin muutamat videot ja otin muutamat kuvat mun meikistä. Ja nyt mä ajattelin lähteä vihdoin. Mulla on kyllä hirveä nälkä. Okei, mä vihdoin tulin nyt kotiin tuolta renkaita vaihtamasta ja samalla imuroin auton. Ja mä ajattelin, että mä näytän nyt, että mitä mä löysin kirpparilta. Mä löysin siis tämmösen antiikkisetin. Tässä on niinku tämmöset snapsilasit ja sitten tämmönen tarjotin. Mä ajattelin, että mä voisin ehkä laittaa tän vintageen, koska tää oli tosi kivan näköinen. Niin... Tai sitten ehkä jollekin, että tää voi olla joku lahja, mutta oli niin hieno, että mä olin silleen, että mitä pelastaa toi, koska toi oli niin edullinen, toi oli jonkun 8 € tyyliin. Sitten mun kumppani löysi tämmösen siis karhu emali-mukin. Se on ihan täällä kassissa, mä näytin sen. Mä löysin siis valkoiset lökärit, missä on tästä tämmönen pieni pinkki logo, mutta ne on ihan super pitkät, mutta ne oli niin mukavat päällä. Niin mun oli pakko ostaa nää. En tiedä kuin hyvin te näette. Siis niin söpöt. Ne oli siis 20 lähtöhinta, mutta ne oli -70, niin näille ei vaan joku 6 € hintaa. Niin ihan super söpö. Se aivan ihanat. Sitten sen lisäksi äiti antoi mun kumppanille kokista. Mä en itse tykkää limuista oikeastaan juuri ollenkaan, niin sen takia hänelle. Ja siis mä rakastan aurajuustoa. Jos sieltä tulee kaikista mun oikeasti videoista ilmi, niin rakastan aurajuustoa siis niin paljon, että aina kun mä menen mun äidille, niin sitten hän aina ostaa aurajuustoa. Ja sitten me saatiin kunnon tämmönen boksillinen nachopelti nam. Täytyy vaan syödä toi kylmänä, koska mun mielestä nachopelti ei ole hyvä enää lämmitetty uudestaan. Sitten mulla on tämmöiset kehykset, mitkä mun pitäisi lähettää Tintedissä, samoin kuin nämä lenkkarit. Mä ajattelin, että mä voisin nyt seuraavaksi paketoida nämä teidän kanssa, että mä saan nää sit postiin. Mä en siis löytänyt mitään muuta boksia, mihin mä voisin laittaa noin kehykset kuin tämmösen siis muroboksin. Niin tänne tää mahtuu. Katsotaanpa vielä. Mahtuuko? Ei, tai ei tännekkään. Siis mä en tiedä mihin mä laitan nämä kehykset, koska
nää ei mennä mahtuu mihinkään. Katsotaan löytyisikö mulla mitään. Tän koon mä säästän kaikki tämmöiset PR-paketit, koska tää on aika täydellinen näille kehyksille, jotka mä jo hukkasin. Hetkinen. Siis tää on ihan täydellinen näille kehyksille, ne mahtuu tänne ihan täydellisesti, mutta mun on pakko laittaa tänne oikeesti kunnolla nyt kaikkea kylliä. Katsotaan. Mä en usko, että se täältä liikkuu mihinkään. Ja toinen, mulla on vielä nää kengät. Yleensä mä laitan aina Vinted-paketit samana päivänä, mutta koska nää oli mun äitin juttuja, mitä hän pyysi mun laittaa Vintediin, niin sen takia näissä on nyt kestänyt laittaa, niin mä vihdoin pääsen laittamaan nää. Mä laitoin just itse asiassa eilen Vintediin myyntiin lisää juttuja. Mun Vinted löytyy Marika Peda, niin ne onneksi mulla on kaikki täällä. Mä laitoin paitoja. Ja esimerkiksi semmonen ihan superkiva semmonen siis liila crop top, missä on niinku semmonen solmu, semmoista eläinkuosia. Mut liila ei vaan yhtään oo mun väri, jonka takia mun ei vaan tuu pidettyä sitä. Samoin siis melkein uudenveroinen semmonen sininen crop toppi vaan eurolla tyyliin. Koska sitäkään mä en vaan oo pitänyt. Et mulla on siis suurin osa vaatteista, mitä mulla on Vinterissä myynnissä, niin oli sellainen lähes uudenverosia. Siis mulla on siis aivan ihana semmonen siis vaaleanpunainen neuletakki kans Vinterissä, missä on niinku semmoset strassirusetit. Et se on vähän ehkä silleen nukkanen jo, mut mun mielestä tosi siistis kunnossa silti. Ja siis se oli ihan mun yksi lemppari neuletakki silleen parin vuoden ajan. Et mun mielestä se on pysynyt tosi hyvässä kunnossa silleen. Mä laitan nää vielä kengät muovipussiin. Mä yleensä laitan nää vaatteet niin muovipussiin, mut sitten kengät mä tykkään laittaa kyllä pahvilaatikoon sen takia, että ne ei sit menetä muotoansa. Mä ajattelin tänään vielä viedä nää Vinted-paketit. Mut mä en tiedä, että olisiko pitänyt mennä pyörällä, koska tuolla on aika kiva sää, niin mä voisin mennä periaatteessa pyörällä. Tästä ei ole kovin pitkä matka edes pyöräillä viemään nämä paketit. Mä jatkan näiden mun kukkien strassaamista ja mä laitan näihin pienempiin terälehtiin tämmösiä vähän tummemman pinkkejä, koska mun loppu kesken noi vaaleamman pinkit. Ja mä en malta odottaa, että sit kun tää on vihdoin strassattu loppuun, niin se tarkoittaa sitä, että mä pääsen vihdoin tuon orkidean pariin. Mä en edes tiedä, onko mä näyttänyt teille sitä orkideaa millään videolla. Mä tein koittaa muistaa tänään näyttää teille se tällä videolla vielä. Se orkidea, meinaan, se on ihan sikahieno. Siis mun kumppani osti sen mulle jo viime kesänä. Mut sit me vaan unohdettiin rakentaa se, niin nyt me yksi ilta rakennettiin se yhdessä. Ja siis mun mielestä niin kivaa tommoista yhteistä tekemistä. Mun mielestä Legot ei todellakaan ole vaan mikään lasten juttu. Ja mun mielestä on ihanaa, että nykyään Legoi on kaikkia semmosia, että voi tehdä myös aikuiset. Mutta tää on niinku jotenkin ihanaa semmoista aivot narikkaan hommaa. Että on tosi jotenkin rentouttavaa, niin mä oon kyllä tykännyt tästä senkin kannalta. Musta tuntuu jotenkin, että viime aikoina on ollut jotenkin, vaikka silleen mulla ei ole ollut niin kuin liikaa juttuja, niin musta tuntuu silti, että jotenkin tavallaan ollut sit semmonen vähän sitä sun tätä koko arki, niin sit tuntuu jotenkin, että on stressannut se oma arki. Niin sit tää on semmoista kivaa tekemistä, että samalla ei oikein voi niin kuin murehtia mistään ja sitten vähän niin kuin vaan voi strassata ilman miettimättä mitään muuta. Että tässä on vähän niin kuin silleen aivot oikeasti kunnolla narikkaan. Niin tää on siitä kivaa kyllä. Ja siis onhan nää nyt kauniita, kun näistä sit saa kokonaan strassatut. Ja mulla on itse asiassa yksi toinenkin juttu, minkä mä ajattelin, että mä voisin strassata. Mistä mä ajattelin kanssa, että mä tekisin ehkä videon. Tai sit mä jollain mun maideilla strassaan näitä. Mutta tää on kyllä niin kiva oikeesti. Tämmöstä kunnon vaan mindlessly strassaamista. Ja siis mä rakastan kaikkea kimallusta. Siis mun mielestä jos kaikki vaan voisi olla kimaltavaa, niin mun mielestä kaikki mun elämässä voisi vaan kimaltaa. Jos ei ole huomaa siitä, millaisia meikkejä mä teen, että mä rakastan kimallusta. Siis kimallus best. Mitäs tänään vielä editoida teille tää huomisen My Day. Siis crazy ajatella, että mä tänään kuvaan teille tätä. Tai siis onhan tässä nyt muitakin päiviä, mitä mä oon kuvannut. Mut niitä ei ihan hirveästi materiaalia tullut. Niin että tänään mä editoin tän ja huomenna mä julkaisen tän jo. Koska TikTokien kanssa mä oon vähän jäljessä niissä. Siinä, että mä oon kuvannut aika paljon
mitä mä en oo editoinut. Mä koitan harjoitella sitä, että mä ottaisin oikeasti aikaa itselleni ja rentoutumiselle ja semmoiselle, että koko ajan ei tarvitse tehdä ja olla jotenkin produktiivinen, vaan se on ihan okei vaan jotenkin rentoutua ja olla tekemättä ei mitään. Koko ajan ei tarvitse myöskään olla menossa ja pyrkii olemaan joku parempi versio itsestään. Koska musta tuntuu, että tämä yhteiskunta on jotenkin vähän semmoinen, että niin kun meille syötään semmoista kuvaa, että sun pitäisi olla joku koko ajan parempi versio itsestäsi, aina kehittymässä ja jotenkin, en mä tiedä, myös sosiaalinen media aiheuttaa semmoisen, että vertaa itteen muihin ihan liikaa, vaikka ei todellakaan pitäisi. Siis se, missä sä oot just nyt, on tarpeeksi hyvä, se on riittävän hyvä. Sun ei tavallaan tarvitse pyrkiä olemaan mitään, mitä sä et oo. Toki on hyvä niin kun kehittää itseään, mutta semmoisissa terveysmäärin. Niin kun enough is enough. Ei tarvi olla mikään superihminen, joka ei tarvis muka lepoa. Kaikki tarvii lepoa. Ja se oikeastaan semmoinen lepo ja rentoutuminen mahdollistaa sen, että sä voit olla se paras versio itsestäsi. Ja siis musta tuntuu, että mä räpsäytin silmiä kerran ja nyt on kevät, että täällä on vielä niinku 8 aikaan illallakin valosaa, mikä tuntuu jotenkin ihan crazyltä aatella. Mut ihanaa, mä oon niin valmis kesään, kevääseen. Mä siis rakastan kaikkea tämmöistä luovaa tekemistä ihan älyttömästi. Siis mä en vaan puhu siitä somessa ihan hirveästi. Et mä oon siis aina tehnyt käsin niinku kortteja ja neulonut, ommellut, rakastanut kaikkea oikeastaan semmoista luovaa tekemistä. Mun mielestä se on niin kuin vaan semmonen, mistä mä saan ihan älyttömästi, että tekee tavallaan kaikkea kaunista itse käsin. Ja voi ilahduttaa myös muita tavallaan sit semmosilla, mitä on itse tehnyt. Niin se jotenkin antaa mulle tosi paljon silleen iloa elämään. Niin mä en vaan hirveästi somessa puhu. Mä haluaisin enemmän tehdä semmoista niin kuin, jotenkin kontenttia ehkä siitä kaikista mun käsityöprojekteista. Mutta mä en tiedä, kiinnostaisiko teitä nähdä tavallaan enemmän tämmöistä niin kuin, millaisia kaikkia projekteja mä teen, koska mä aika paljon teen kaikkea tämmöisiä erilaisia. Mulla on esimerkiksi nyt yksi semmonen avaimenperäjuttu, minkä mä haluaisin tehdä. Niin mä mietin, että olisiko pitänyt tehdä siitä TikTok. Mun pitää kyllä ostaa siihen vielä muutamat jutut. Mä oon yrittänyt second handin löytää siihen tarvikkeita. Niin mun pitää vielä muutamat jutut siihen metsästää ennen kuin mä voin sen tehdä. Niin mä mietin, että kiinnostaako teitä tommonen sisältö vai haluatteko te vaan enemmän tämmöistä niinku kauneusaiheista sisältöä? Vai haluatteko te esimerkiksi, että täällä YouTubessa on jotain muutakin kuin vaan näitä My Day-videoita? Olisi kiva kuulla teidän ajatuksia. Okei, siis mä en oikeasti kestä, siis nämä kaikki on nyt valmiita. Ja siis näistä oli niin hienoja. Siis kattokaa nyt tätä pinkkiä. Tää oli viimeinen, minkä mä näistä tein. Mutta tää valkoinenkin. Oh no. Ne ei vaan kestä hirveästi tälleen, että näitä niin kuin tökkii. Mut siis näistä tuli niin hienoja. Nyt mä menen viemään ne Vinted-paketit, koska tuolla on ulkona jo pimeetä. Mä siis innostuin niin paljon näistä. Mä halusin vaan hiukset pois mun silmiltä, kun mä menen viemään noi paketit, niin mä laitan vaan nopeasti hiukset nutturalle. Ja samalla voisin hakea myös leipää. Sen jälkeen mä siivoan, koska täällä on nyt strasseja ympäri mun pöytää, niin mä laitan nää kaikki paikoilleen. Niin sit on kiva huomenna aloittaa viikko silleen, että on siistiä. Mä tykkään silleen, että työviikon aloittaa, että on siistiä, niin sit on helpompi jotenkin keskittyä oleelliseen. Mä haluaisin vielä tulla näyttämään teille tän orkidean, koska siis tää on niin hieno. Ja mä en malta odottaa, että mä pääsen seuraavaksi strassaamaan tätä. Mulla on yksi toinen vähän pienempi strassausprojekti ennen tätä luultavasti, koska mun pitäisi tilaa tähän jostain tyyliin Amazonista jostain strassei, koska mulla ei ole niin paljon strasseja, että me saatais tää kokonaan strassattua, koska tässä on pinta-alaa aika paljon. Niin mä ootan innolla, että mä pääsen strassaamaan tänne. Ja mun pitää näyttää teille läheltä, koska tässä on siis näissä orkideoissa pienet sammakot. Siis katsokaa, täällä näissä orkidean kukissa on tämmöiset pikkuruiset sammakot. Siis onko oikeesti söpömpää
Siis niin suloisia. Sitten mä taas laitoin nämä kaikki Hello Kitty-kortit, mitkä mä avasin tänään, niin tänne kansioon omille paikoilleen. Ja kohta meillä on jo valmis tää kuva. Ei vielä, mutta pikkuhiljaa valmistuu. Mutta mulla on ihan super paljon näitä tuplia ruvennut kertymään. Niin mä mietin, että mitä mä tekisin näillä. Että myyks mä nää tyyliin Vintageissa jonain pakettina. Että mä myyn nää kaikki jollain tyyliin €2 nää kaikki. Tai silleen, että mä laitan tyyliin. Mun mielestä Vintageissa pystyy laittamaan vaan euron tyyliin kappale näitä. Niin pitäisikö mun laittaa jotenkin euron kappale näitä myyntiin Vintageen, että haluaisiko joku näitä. Koska mä en oikein tiedä, mitä muuta mä voisin tehdä näillä. Tai sit onko joku, kenen kanssa mä voisin vaihtaa näitä, että jos sulla puuttuu joku näistä ja sulla on jotain tuplia, mitä mä saattaisin tarvita, niin semmonenkin voisi onnistua. Mä en oikeasti tiedä, koska mä en ole ennen kerännyt mitään tämmösiä kortteja. Että on ensimmäinen kerta, kun mä oon ruvennut keräämään mitään kortteja, mutta on ihan superkivaa kyllä. Kiitos, että olit mukana seuraamassa mun viikkoa. Ja kerro kommenteissa, mikä oli sun lempparijuttu tältä My Weekiltä. Ja että millaisia videoita sä haluaisit nähdä jatkossa. Tai mitä sä haluaisit nähdä, että me tehdään näillä My Weekillä. Tai My Day-videoilla. Kummasta tykkäät enemmän, että on 1 päivä kuvattu vaan videolle. Vai silleen, että mä kuvaan monena päivänä. Että sekoittaako tää teitä, että mä kuvaan monena päivänä sitten tähän My Weekille. Ja tilaa mun kanava, niin sä et missaa kaikki mun tulevia My Weekkejä. Jos on nähdä mun naamaa päivittäin ja sä et seuraa mua TikTokissa, niin mut löytyy TikTokista Marikan arkea nimellä kans. Mä postaan sinne päivittäin. Tällä hetkellä mä oon postannut itse asiassa jopa 2 videoa päivässä. Niin jos haluat nähdä lisää mua, niin seuraa mua siellä.